Jos on pakko valita, on parempi korottaa veroja kuin tehdä leikkauksia julkisiin palveluihin ja sosiaalietuuksiin. Eri mieltä. Se, että Suomi muuttuu monikulttuurisemmaksi, on hyvä asia. Eri mieltä. Jos tutkimustieto ja asiantuntijalausunnot ovat ristiriidassa oman vakaumukseni kanssa, minulle on tärkeää kuunnella ensisijaisesti omaa moraalista kompassiani. Mahdoton kysymys. En osaa sanoa. Sukupuolen moninaisuus tulee ottaa Suomessa huomioon nykyistä paremmin. Eri mieltä. Suomen pitäisi vähentää omia päästöjään riippumatta siitä, mitä muut maat tekevät. Eri mieltä. Tämä on kolme käännekohtaa. Mun nimi on Roope Salminen. Tässä podissa me tullaan kulkemaan vieraan elämää pitkin kolmen hänen itsensä valitseman merkittävän käännekohdan kautta. Lämpimästi tervetuloa Jussi Halla-aho. Kiitos. Me ollaan tosiaan tavattu aikaisemmin. Mä oon haastatellut sua. Mä tein semmoista televisio-ohjelmaa kuin Embuske Veitola et Salminen. Niissä olit pari kertaa vieraana ja sä oot niinku harvoja haasteltavia, kenestä mä koen, että ne on pyyhkinyt mulla pöytää niinku todella pahasti. Ja mä oon tosi iloinen, että tänään me päästään tekemään semmoinen softball-haastattelu, missä mä en yritä voittaa sua missään, vaan mä yritän vaan kuulla, että mitkä tarinat sä oot halunnut tuoda mukanasi. Täytyypä myöntää, että en lainkaan muista, mistä haastattelusta on kyse ja milloin. Kyseessä on ollut televisiohaastattelu. Muistatko semmoista ohjelmaa kuin Embuske Veitola et Salminen? Se oli semmoinen talk show. No, uskon, että sellainen ohjelma on ollut, mutta en kyllä muista. Tämä on karmein palaute, mitä voi varmasti videoohjelman tekijänä saada, että henkilö, joka on itse ollut ohjelmassa pari kertaa, ei edes muista, että sellaista ohjelmaa on ollut. Ja sitten on itse ajatellut, että se on tärkeä osa suomalaista televisiohistoriaa. Se voi hyvin olla tärkeä osa suomalaista televisiohistoriaa, mutta itselläni on niin paljon kanssakäymistä toimittajien ja median kanssa, että osa katoaa sinne, häviää muististä. Se on täysin ymmärrettävää. Joka tapauksessa, onko sinulla mitään hajua, mihin podiin sä oot tänään tullut? Tiedätkö tämän konseptin? No, suoraan sanottuna ei. Okay. Mutta se varmaan selviää tässä. No, onko sinun avustajat pyytänyt sulta kolme käännekohtaa sun elämän varrelta? Huomasin, että sellaisia pyydettiin ja toimitin ne hiukan myöhässä eilen. Toivottavasti se ei ollut liian myöhäistä. No sanotaan näin, että mä luulin, että sä tulit 11.00, niin mä itse tulin myöhässä tähän haastatteluun, joten sä oot joutunut odottaa mua täällä, joten mä annan täysin anteeksen, että joudumme odottamaan hieman sun käännekohtia. No tämä oli merkitty alkamaan kello 11, joten ei voida sanoa, että olisit ollut myöhässä. Minä olin liian aikaisessa. Ikinä ei voi olla liian aikaisessa. Jussi, ootko valmis aloittamaan? Kyllä. Mikä on ensimmäinen käännekohta, jonka olet päättänyt tuoda mukanasi kolme käännekohtaa podcastiin? No mä hiukan protestoin sitä, että maailma pitäisi olla jäsennettävissä aina kolmeen pointtiin. Luulen, että tämä on jotain, mitä kilpaileva ehdokas Alexander Stubb on tuonut suomalaiseen keskusteluun. Nimittäin joka paikassa kysytään nykyään kolmea pointtia, kolmea käännekohtaa. Mutta ei kai missään ole sanottu, että niitä käännekohtia pitäisi ihmisen elämässä olla juuri kolme. Niitä voi olla kaksi tai yksi tai useampia. Mutta kun tehtävän anto nyt oli tällainen, niin ensimmäiseksi ilmoitin muuttoni Tampereelta Helsinkiin vuonna 1995. Se merkitsi itselleni paitsi asuinpaikan vaihtamista, niin myös tietysti kaveri- ja tuttavapiirin muuttumista ja myös voisi sanoa ammatillisesti uutta suuntaa. Olin työskennellyt ravintoloissa Tampereella ja minusta alkoi tuntua siltä, että se ala ei kuitenkaan ole minua varten. Ja sitten kun tulin opiskelemaan tänne, se oli elämäni parasta aikaa, että olin todella innostunut siitä tekemisestä. Kun sä sanoit, että sä olit töissä ravintola-alalla, niin olit sä ravintolapäällikkö, baarimikko, olit sä ovella päättämässä? Tein ihan baarimikon töitä ja tarjoilijan töitä, mutta se oli aika vaikeaa aikaa ravintola-alalla niin kuin useimmilla muillakin aloilla. Silloin elettiin vielä
90-luvun alun jälkitunnelmissa ja työttömyys oli verrattain korkea ja vakituisia työpaikkoja ei ainakaan sillä alalla juurikaan ollut. Tai sanotaan, että ihmisten, jotka yrittivät siihen aikaan tulla alalle, niin oli aika vaikea saada koko päiväisiä ja jatkuvia työsuhteita. Se oli itselleni taloudellisestikin hiukan hankalaa aikaa. Silloin kun on baarimikkona, niin tapaa paljon ihmisiä tietenkin ja saa aika lailla sellaisen, no saa pienen snapshotin siitä, että mitä ihmisille kuuluu. Mä oon vuonna 95 ollut Tampereella, mä oon leikkinyt Näsilinnan kadulla silloin ja mä oon ollut 5-vuotias ja mä oon juhlinut Suomen maailmanmestaruutta ajatella, että maailma on niin kuin ihana paikka ja kaikki on ihan sairaan hyvin, koulu ei ole vielä alkanut ja mulla on ollut vuosi 95 Tampereella niin kuin maailman paras, yksi mun elämän parhaista. Niin musta on ihan sairaan kiinnostavaa, että miltä se on näyttänyt se yleinen Tampereen tai maailman meno Jussin silmin silloin vuonna 95. No nyt on niin laaja kysymys, että en oikein tiedä edes mistä aloittaisin. Maailma oli muuttunut hyvin perustavaa laatua olevalla tavalla 90-luvun alussa. Viittaan maailman tapahtumiin ja Neuvostoliiton hajoamiseen. Sinulla ei tietenkään ole niistä ajoista ja kylmän sodan loppuvuosista muistikuvia itselläsi, mutta minun ikäisilläni ihmisillä Neuvostoliiton hajoaminen ja kommunismin kaatuminen ovat sellainen selkeä katkeama kohta historiassa, että oli aika ennen sitä ja sitten oli aika sen jälkeen. Ja niihin aikoihin kiinnostuin myös maailman tapahtumista, että se sattui tavallaan, tai ne myllärrykset ja suuret tapahtumat sattuivat minun kannaltani otolliseen aikaan, koska kasvoin aikuiseksi juuri siinä 80-luvun lopulla. Tampere kaupunkina on muuttunut hyvin paljon sen jälkeen, kun muutin sieltä pois vuonna 1995. En voi sanoa, että Tampere olisi muuttunut huonompaan suuntaan, ehkä pikemminkin parempaan suuntaan, mutta itselleni on tietysti jäänyt sellainen mentaalinen kuva Tampereesta sellaisena kuin se oli lähtiessäni sieltä. Ja se nykyinen kaupunki ei oikein enää muistuta sitä. Ja siinä mielessä, no, nostalgisointi menee vähän pilalle sitten, jos menee käymään siellä ja katselee paikkoja, jotka näyttävät väärältä. Mä pystyn samaistumaan tohon, vaikka meidän kokemus tietenkin Tampereesta on hyvin erilainen, koska mä oon viettänyt siellä lapsuuden ja sä oot viettänyt siellä tämmöistä taloudellisesti haastavaa nuorta aikuista elämää. Joka tapauksessa kuvailit tätä Helsingin muuttoa elämässä parhaana aikana. Mikä siinä inspiroi sua niin paljon? No se toi järjestystä elämään, se, että oli selkeää tekemistä ja asioita, joihin saattoi paneutua ja se lopetti sellaisen haahuilun omassa elämässäni, jollaista elämäni siinä 90-luvun alkupuolella oli, siis henkilökohtainen elämäni oli ollut ja innostuin tieteestä ja tutkimuksesta ja kielitieteestä ja en osaa sitä tämän paremmin kuvailla. Ei sitä tarvittu paremmin kuvailla. Mun mielestä me saadaan täydellinen kuva siitä, että on äijä. Ja aika usein ne on miehiä, jotka ajattelee, että elämässäni ei ollut tarpeeksi järjestystä. Sain elämään lisää järjestystä ja se tuntui hyvältä ja turvalliselta. Ja sitten tietysti ihminen kantaa aina mukanaan kaikenlaisia sekä hyviä että huonoja muistoja lapsuudestaan. Ja sitten kun vaihtaa fyysistä asuinpaikkaa ja tulee sellainen selkeä käännekohta ja katkeamakohta elämässä, niin tavallaan pystyy katkaisemaan myös sellaiset hännät, jotka tulevat lapsuudesta, erilaiset ikävät asiat, tutustuu uusiin ihmisiin, joiden kanssa ei ole mitään historiallista taakkaa ja näin edelleen. Se oli siinäkin mielessä itselleni henkisesti hyvin tervetullut tapahtuma. Ennen kuin mennään tuohon seuraavaan, niin mua kiinnostaa, mulla oli itselläni silloin, kun mä vaihoin ala-asteelta yläasteelle, niin mä vaihoin sellaiselle yläasteelle, missä ei ollut samoja oppilaita kuin ala-asteella oli ollut ja silloin
mä just päätin, että okei, nyt mä luon itsestäni ihan erilaisen kuvan, kun mä menen yläasteelle. Mä mietin, että millainen tyyppi mä haluaisin olla. Ja se oli ihan sika vapauttavaa, että ei ollut just niitä katseita sieltä menneisyydestä. Ja kukaan ei tiennyt, kuka mun niin sanotusti pitäisi olla. Niin mikä se oli se identiteetti, jonka sä halusit jättää taakses? No en minä pysty sille mitään nimeä antamaan tai tiivistämään sitä 9 tai 8 sanaksi, mutta tuo on juuri se, mitä tarkoitin, että kun tutustuu kokonaan uuteen kaveripiiriin, niin voi aloittaa täysin puhtaalta pöydältä. Ja ne niihin menneisyyden ikäviin asioihin ja haamuihin törmää sitten, kun myöhemmällä iällä tapaa, vaikka luokkakokousten yhteydessä tai vastaavissa tilanteissa niitä vanhoja ihmisiä, joiden kanssa on erilaista historian taakkaa, niin ne tulevat välittömästi takaisin ne kaikki asiat. Ja on hyvin vaikea yrittää lähestyä sellaisia ihmisiä puhtaalta pöydältä ja olla menemättä niihin vanhoihin lokeroihin, joissa oltiin silloin joskus muinaisina aikoina. Mm. Tuntuuko sinusta, että sä regressoidut silloin, kun sä tapaat tällaisia tyyppejä? No se on varmaan hyvä tapa ilmaista se. Jotain semmoista siinä tapahtuu. Varmaan puolin ja toisin. Mm. On vaikea päästä niistä rooleista, jotka silloin vakiintuivat aikanaan. Mä olin aikoinaan sellaisessa televisio-ohjelmassa kuin Kotikatu. Ja tiedätkö sen? En puska veitolla Salmista, et tiennyt, mutta onko Kotikatu tutumpi soittaa kelloa? Joo, muistan kun se alkoi ja katsoin ensimmäisen jakson suurin odotuksin, koska sitä ennen televisiossa oli ollut muutama todella hyvä kotimainen sarja. Mutta se oli karmea pettymys se Kotikatu ja sitten se loppui siihen yhteen jaksoon sen katsominen. No sit sä missasit mut 14 vuodella, koska okay. mä pääsin mukaan, kun ohjelma ei enää kattunut ihan niin moni. Mutta siihen aikaan multa pyydettiin nimikirjoitusta, se oli sitä aikaa ennen kamerakännyköitä, pyydettiin nimmareita vielä. Mut pyydettiin nimikirjoitusta 2 kertaa vuodessa suurin piirtein, se oli jonkun se frekvenssi. Mm. Ja mä muistan, kun mulla oli mun ala-asteen luokkakokous, se oli Tampereella, se oli Amarillo ravintolassa. Ja toinen niistä kerroista sattui just siihen. Se tuntui niin hyvältä mennä sinne niin mun vanhojen ala-aste kavereiden kanssa, istua siinä. Ja se vanha tiedä, että mä olin vielä R-vikainen ala-asteella ja en saanut paljon kunnioitusta, en tiedä ansaitsisinko sitäkään. Ja sitten sieltä tuli semmoinen perhe ja noin silleen, että hei, oot sä Roope Salminen, voit sä antaa nimmarit näille lapsille? Ja sitten mä sain antaa sinne niiden ala-aste kavereiden edessä. Ja he sai semmoisen illuusion, että tätä tapahtuu joka kerta, kun mä menen ravintolaan syömään. Niin se oli siis maailman ihaninta mun mielestä. Niin tuleeko sulla koskaan semmoinen fiilis, kun sä meet vaikka niiden vanhojen frendien kanssa, että hei, mä oon eduskunnan puhemies, että mitä te ootte? No en minä tuolla tavalla sitä ajattele. Toivon kaikille ihmisille kaikkia hyvää elämässä, mutta tunnistan tuon tunteen. Ja sen tavallaan voimautumisen siitä, että kun jos olet jossain vaiheessa elämääsi ollut nokkimisjärjestyksen pohjalla ja henkisesti alisteisessa asemassa ja sitten tulee tuollainen tilanne, että no tuo on juuri tuollainen, jonka itse kuvailit. Tiedän tarkkaan, miltä se tuntuu, että niin. Oliko se Koskikeskuksen Amarilla? Oli. Olen itsekin ollut luokkakokouksessa siellä. Se on ilmeisesti joku tällainen. Niillä on joku hyvä myyjä siellä, joka ottaa yhteyttä kaikkiin. Tilasitko joskus luokkasormukset? Haluaisitko järjestää kokouksen? Tässä on Amarillan 15% alennusta. Mikä on toinen käännekohta, jonka haluat tuoda mukaasi? Se oli politiikkaan lähteminen. Se oli asia, jota en ollut koskaan suunnitellut. Tulin aika, no voisi sanoa, varttuneella iällä politiikkaan verrattuna sellaiseen normaaliin kehityskaareen. Ihmiset tyypillisesti, ne jotka ovat politiikassa, niin ovat hyvin usein lähteneet jo nuorisopolitiikkaan mukaan ja etenevät määrätietoisesti sitten kohti korkeampia asemia. Ja itselleni se tuli vähän puun takaa, vaikka tietysti oma ratkaisuni olikin kyseessä, niin no, se voi ehkä ajoittaa vuoteen 2006. Olin pitänyt muutaman vuoden blogia. Niitäkään ei varmaan nykyään enää juuri ole blogeja, ainakaan siinä muodossa kuin aiemmin, mutta se oli sen ajan
juttu, kun ei ollut vielä sosiaalista mediaa. Ja olin joissakin piireissä ainakin saavuttanut tietynlaista tunnettuutta, ja sitten lukijakunnan taholta alkoi tulla tiedusteluja ja kannustusta ja kehoituksia siihen, että olisiko hyvä yrittää edistää näitä asioita myös perinteisen politiikan keinoin. Ja se oli itselleni hyvin vieras ajatus. Minulla ei ollut minkäänlaista poliittista kokemusta eikä taustaa. No, olin ollut kerran yliopiston edustajiston vaaleissa ehdokkaana, kun joku minut sinne pyysi, mutta taisin saada 10 ääntä tai jotain, että sitä nyt ei voi ehkä laskea poliittiseksi päänavaukseksi. Mutta sitten ajattelin, että jos nyt sitten kuitenkin, ja menin käymään perussuomalaisten ehdokasrekrytointitilaisuudessa, jossa siis rekrytoitiin ja haastateltiin ehdokkaita seuraavan vuoden, eli vuoden 2007 eduskuntavaaleihin. Ja siitä se sitten lähti. Se on tietysti muuttanut hyvin, hyvin perustavaa laatua olevalla tavalla oman elämäni, eikä se todellakaan ollut mitään sellaista, mitä olin kuvitellut tekeväni. Jos miettii bloggaamista, mun mielestä ylipäätään yleisön saavuttaminen on tosi meritokraattinen juttu, että siinä missä joku voi nousta julkisuuteen just vaikka nepotismin avulla tai totta kai hyvällä tuurella ja kaikkea sellaista, mutta se, että saavuttaa yleisön, joka haluaa seurata sua, niin se vaatii jotakin. Ihmisten täytyy olla jossain määrin kiinnostuneita ihan aidosti jostain, mitä sä tuot pöytään. Mikä sä uskot, että oli siinä sun blogissa? Jostain bloggareista tulee influenssereita ja jostain bloggareista ei tule mitään, ja jostain bloggareista tulee just eduskunnan puhemiehiä, niin mikä oli se juttu, mikä herätti näiden ihmisten kiinnostuksen ja nostatti näin suuren tunteen, että sua alettiin puskemaan politiikkaan? Luulen, että olen itse väärä ihminen vastaamaan tähän. On aika mahdotonta ryhtyä arvioimaan itseään tai omia ansioitaan kuulostamatta omahyväiseltä tai sitten vaihtoehtoisesti joutuu kuulostamaan teko vaatimattomalta. Varmaan siihen joitakin syitä oli, ja epäilemättä tavassa, jolla käsittelemieni asioita oli jotakin ansioita, koska eihän kukaan tietenkään, eihän ketään pakotettu minun juttujeni lukemaan tai niistä kiinnostumaan. Olin varmaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. En toki ollut ainoa ihminen, joka siihen aikaan suomalaisessa blogosfäärissä käsitteli maahanmuuttoon liittyviä kysymyksiä, mutta varmaan siinä on sattumaakin jonkin verran, mutta epäilemättä kirjoitustavassani ja tyylissäni oli jotain sitten, mikä kiinnosti ihmisiä ja teki niistä asioista helposti lähestyttäviä tai helposti ymmärrettäviä. Ehkä se stimuloi ihmisten ajatuksia, ja se palaute, mitä sain hyvin usein, oli se, että nuohon ovat aivan niin kuin omia ajatuksiani, mutta en olisi osannut pukea niitä sanoiksi. Mm. Se on voimakasta. Kun sä lähdet politiikkaan, minkä ikäinen sä olit? Nyt täytyy oikein laskea. Olin vuonna 2006 35-vuotias. Eli niin kuin itsekin kuvailit, varttuneemmalla iällä kuin moni poliitikko. Sulla oli varmasti tosi erilainen kuva politiikasta kun keskimääräisellä 35-vuotiaalla poliitikolla on. Että siinä, missä tullaan semmoisen perinteisen pipelinen kautta eduskuntaan, niin siinä vaiheessa on jo ehtinyt varmaan kuulla kaiken näköisiä tarinoita, ja ihmiset on varoitelleet, varaudu tähän ja näin. Niin sulle se varmaan se kulttuurishokki on ollut isompi kuin keskimäärin. Voitko kuvailla sitä, että mikä oli eri tavalla kuin sä ajattelit, että tulisi olemaan? Joo, kyllä politiikkaan pätee se sama kuin urheiluunkin, että katsomusta aina tiedetään parhaiten, miten asiat kuuluisi hoitaa. Ja sitten kun ihminen joutuu oikeasti niiden kanssa tekemisiin, niin huomaa, että ne prosessit ovat äärimmäisen hitaita ja vaikeita ja kankeita. Ja asiat eivät mene niin kuin niiden haluaisi menevän. Parhaimmillaan saa jotain aikaiseksi, mutta koskaan ei saa niin paljon aikaiseksi kuin haluaisi. Itse ajattelen vielä 2000-luvun alkupuolella
jokseenkin niin, että riittää kun asiat sanoo ääneen ja perustelee, niin sitten tapahtuu muutos. Mutta politiikassa ymmärtää aika nopeasti sen, että siellä vaikuttavat muutkin asiat kuin selväjärkinen ajattelu. Siellä on ihmisten henkilökohtaista kunnianhimoa, laiskuutta, mukavuuden halua. Ja tällaiset asiat ohjaavat aika pitkälle päätöksentekoa. Ja se on hyvin turhauttavaa tietysti ihmiselle, joka ei tunne niitä prosesseja, eikä ole erityisen kiinnostunut sellaisesta poliittisesta pelistä ja kähminnästä ja oman etunsa tavoittelusta. Mun mielestä tuossa, mitä sanoit, niin kiinnostavinta on se, että laiskuus ohjaa päätöksentekoa aina silloin tällöin tai jopa ehkä useinkin. Meille kaikille on varmaan aika tuttua ainakin intuition tasolla sellainen poliittinen peli ja se, että ihmisten henkilökohtaiset ambitiot vaikuttaa just siihen, että mitä päätöksiä tehdään ja mitä lähdetään ajamaan. Mutta miten toi laiskuus sun mielestä näkyy? No sillä tavoin, että tavallisella kansalaisella on usein tietynlainen lapsen usko siihen, että yhteiskunnallinen päätöksenteko on parhaissa mahdollisissa käsissä ja että päätöksenteko perustuu tosiasioihin ja tutkittuun tietoon ja pohdintaan ja harkintaan. Mutta ei se läheskään aina ole näin. Politiikassa kaikilla tasoilla, eduskunnassa, valtuustoissa, suurin osa päätöksistä tai ainakin suuri osa päätöksistä tehdään siltä pohjalta, että niitä päätöksiä tekevät ihmiset eivät yksinkertaisesti jaksa tai viitsi perehtyä niihin, eivätkä tiedä oikein kovin syvällisesti, mistä on kysymys. Ja se on varmaan se demokratiaan sisäänrakennettu tragedia, että kun ihmisistä on kuitenkin kysymys, niin ihmisillä on muutakin tekemistä kuin perehtyä syvällisesti kaikenlaisiin eteen tuleviin asioihin. Mutta vielä jos saa mennä hiukan taaksepäin, niin perussuomalaiset, siis minä olen itse aika epätyypillinen poliitikko, mutta perussuomalaiset on epätyypillinen puolue kokonaisuudessaan ja me eroamme perinteisemmistä ja pidempään toimineista puolueista juuri siinä, että meillä ihmiset tulevat usein enemmän tai vähemmän niin kuin voisi sanoa pystymetsästä, tarkoittamalla tällä nyt sinänsä mitään negatiivista, mutta politiikan ulkopuolelta. Kun taas monissa muissa puolueissa ihmiset joutuvat kulkemaan pitkällisen mankelin läpi, ennen kuin he pääsevät edes ehdokkaaksi vaikkapa eduskuntavaaleihin. Ja tässä on hyvät ja huonot puolensa. Hyvä puoli tällaisessa mankelissa on se, että ihmiset oppivat vähitellen politiikan tekemisen lainalaisuuksia ja pelisääntöjä, sitä, että miten asiat tapahtuvat ja miten päätöksiä tehdään, jolloin he ovat vähemmän alttiita amatöörimäisille virheille. Mutta asian huono puoli on se, että se mankeli kyllä sitten karsii ihmisistä myös sellaisen tietynlaisen särmän ja oikeanlaisen kunnianhimon ja voimakkaan halun muuttaa asioita. Ihmisen on pakko olla jossain määrin konformisti, että hän selviää tavallaan siitä putkesta sinne asti, että hänestä todella tulee päätöksentekijä. Ja tällainen menettelytapa tai tämä prosessi suosii sellaisia ihmisiä, joilla on hyvin selkeä käsitys omasta henkilökohtaisesta edustaan, mutta joilla ei ole kovin voimakasta halua taas sitten muuttaa maailmaa. Ja perussuomalaisissa se on tyypillisesti juuri tismalleen päinvastoin, että meillä ihmiset ovat menettelytapojen suhteen enemmän amatöörejä ja vähemmän ammattitaitoisia, mikä sitten johtaa usein kaikenlaisiin hankauksiin ja konflikteihin establishmentin ja julkisuuden kanssa, kun me emme tee asioita niin kuin ne on perinteisesti tehty. Mutta asian hyvä puoli on taas sitten se, että meillä ihmisillä on hyvin voimakkaana nimenomaan halu vaikuttaa asioihin ja halu tehdä maailmaa paremmaksi.
Mä kuulen, mitä sä sanot, ja sitten samaan aikaan, kun sä kuvailet tuollaista pitkää mankelia, poliittista mankelia, mikä läpi täytyy tulla, niin eikö myös voisi ajatella, että sellainen ihminen, joka tulee sellaisen mankelin läpi, nimenomaan haluaa muuttaa? Tai että on helpompiakin tapoja tehdä uraa, kun tulla tuommoisen valtavan poliittisen mankelin läpi, niin eikö silloin voisi kuvitella, että sellaisen tyypin nimenomaan se ajava voima on halu muuttaa maailmaa? Voisin näinkin toki ajatella, ja varmaan se jossain tapauksissa onkin näin, mutta luulen kuitenkin, että ihminen joutuu siinä tekemään niin paljon kompromisseja selvitäkseen siitä putkesta läpi, että jos hän suhtautuisi kovin tunnepitoisesti niihin omiin yhteiskunnallisiin tavoitteisiinsa, joiden suhteen hän joutuu tekemään koko ajan kompromisseja päästäkseen itse eteenpäin urallaan, niin hän on pakko rationalisoida se jotenkin niin, että hän ei voi takertua liiaksi sellaiseen idealismiin, koska siitä idealismista joutuu koko ajan tinkimään niin paljon, että se aiheuttaisi aika sietämättömän dissonanssin ihmisen pään sisällä, jos hän päästäisi ne, antaisi sen mennä kovin paljon tunteisiin sen, että hän joutuu tinkimään niin paljon niistä idealistisista tavoitteistaan. Ja onko perussuomalaisten periaate siis, että ei joudu tinkimään omista idealistisista tavoitteistaan, tai ainakaan ei yhtä paljon kuin muissa puolueissa? Meillä on varmaan enemmän ihmisiä, jotka ovat kohtuullisen tinkimättömiä tavoitteistaan, ja se johtuu juuri nimenomaan siitä, että ihmiset ovat kaikki ne tavoitteineen ja idealistisine ajatuksineen päässeet tavallaan suoraan mukaan poliittiseen päätöksentekoon. Mä itse näen, että se on perussuomalaisten vahvuus, ja se, mikä erottaa meidät muista kerhoista, mutta se on samalla tietysti myös käytännön tasolla heikkous, koska meillä ihmiset ovat sitten usein niin periaatteellisia, että heitä on vaikea saada hyväksymään sitä, että politiikassa on pakko tinkiä idealismista ja pakko tinkiä sellaisesta moraalisesta rehellisyydestä. Siis viittaan ihan sellaisiin tilanteisiin kuin erilaisten koalitioiden rakentaminen hallituksessa tai kunnallispolitiikassa. Et silloin joutuu ikään kuin panemaan nimensä sellaisten asioiden alle, joita ei todellisuudessa kannata ja jotka ovat hyvin tuskallisia ja vaikeita itselle. Perinteisempää reittiä kulkevalle poliitikolle tämä ei ole niin vaikeaa, koska hän on nuoresta pitäen oppinut siihen, että näin tämä toimii. Mutta meillä se tulee monille kulttuurishokkina ja se tuli itselleni hyvin voimakkaana kulttuurishokkina, että jos tulet osaksi järjestelmää, niin silloin täytyy toimia tavallaan osana järjestelmää, eikä voi samaan aikaan säilyä anarkistina tai kapinallisena. Tämä on sellainen podi, missä teitä ehdokkaita ei käydä hirveästi grillaamaan tai haastamaan, kun sitä tehdään kaikissa muissa medioissa paljon. Mutta mun täytyy pyytää sinua tarkentaa yhtä juttua, koska se miltä tämä kuulostaa mulle. Älkää sitä yhtään väärin. Mä haluaisin kuulla, mikä tämä ajatus on tässä taustalla. Koska se miltä tämä kuulostaa mulle on, että perussuomalaiset erottuu muista puolueista sillä, että teillä on idealistisempia tyyppejä ehdokkaina ja että teille ei tarvitse olla semmoisen mankelin läpi ja siellä ei tingitä idealismista. Mutta sitten kuitenkin siitä idealismista joudutaan tinkimään, koska se on poliittista realismia. Niin mulle tämä maalikolle tämä kuulostaa siltä, että siellä toimitaan samalla tavalla kuin muissakin puolueissa, koska on vaan pakko, mutta teidän ehdokkaille se on vaan silleen vittumaisempaa kuin muille. Niin onko tämä reilusti sanottu? Joo, tätä juuri tarkoitan. Olen itse ajatellut perussuomalaisten olemassaolon tarkoituksen ja oikeutuksen niin, että meidän täytyy olla vaihtoehto jollekin. Meidän pitää olla vastaus johonkin kysymykseen. Meidän ei pidä lähteä markkinoimaan itseämme sillä, että me olemme älykkäämpiä kuin muut tai kauniimpia kuin muut, vaan meillä pitää olla nimenomaan se poliittinen sisältö edellä. Ja meidän pitää tietysti säilyttää rehellisyytemme ja pitää kiinni niistä tavoitteistamme, jotta kansalaisilla on syy edelleen luottaa meihin. Mutta meidän täytyy opetella katsomaan suurta kuvaa. Jotta pääsisi kaksi askelta eteenpäin, pitää joskus ottaa se yksi askel taaksepäin.
Ja tämä on juuri tuota politiikan ulkopuolelta tuleville ihmisille huomattavan paljon vaikeampaa kuin niille, jotka ovat viettäneet koko elämänsä poliittisten pelien ääressä ja keskellä. Ei tuo ollut mitenkään epäreilusti sanottu, noin se juuri on. Ennen kuin mennään sun viimeiseen käännekohtaan, niin kadutko sä politiikkaa lähtöä ja tietenkään et sitä kadu aktiivisesti, koska sitä teet ja presidentiksi pyrit, mutta kadutko sä sitä niin kuin ikinä? Tuleeko sulla semmoisia aamuja, päiviä, iltoja, peilin katsomisia, palautteita, hetkiä, kun sä katsot jotain toiset edustajat sille, että on täys tampio, että sä mietit vaan, että miksi mä lähdin tähän? No en muista, että olisin kovin voimakkaasti itselleni kyseenalaistanut sitä, että olen politiikassa ja että olen lähtenyt tänne, mutta täytyy myöntää, että olen erinäisiä kertoja erinäisissä tilanteissa kaivannut akateemisesta maailmasta joitakin asioita. Esimerkiksi sitä, että jos tieteellisessä tutkimuksessa väittää jotakin, niin se on pystyttävä perustelemaan. Ja toisaalta, jos hyökkää jonkun toisen väittämien kimppuun, niin se kritiikki pitää perustella. Ja tämä ei päde politiikassa. Politiikassa voi ilman varsinaisia seuraamuksia väittää aivan mitä tahansa, tai kiistää aivan mitä tahansa, eikä siihen vaadita perusteluja, tai ne perustelut ovat usein sellaisia, että ne eivät tieteentekijän näkökulmasta täytä minkäänlaisia kriteereitä. En tiedä, miksi tätä voisi kutsua, mutta tämä on sellainen asia kyllä jota... No tämä on se tapa, jolla yritin aikanaan lähestyä maahanmuuttoon liittyviä kysymyksiä, että pyrin niin kuin analysoimaan asiasta esitettyjä väitteitä, joiden kanssa olin eri mieltä, ja purkamaan niitä virheellisiksi kokemiani väittämiä, ja ajattelen, että kun perustelen oman kantani ja perustelen sen, miksi se toinen kanta on virheellinen, niin tästä seuraisi sitten kuulijakunnassa jonkinlainen ymmärrys, että näinhän se onkin. Mutta ei. Vaikka asiat kuinka perustelisi ja vääntäisi rautalangasta, niin toinen osapuoli voi vain ilmoittaa, että ei se ole noin. Ja tämä on tietysti politiikan ominaisuus. Hyvin sanottu. Mennään viimeiseen käännekohtaan. Vitsi sentään, joo. Voisi jauha pidempäänkin tuosta. Jussi Halla-aho, mihin käännekohtaan haluat päättää vierailusi kolme käännekohtaa podcastissa? No viimeiseksi käännekohdaksi mainitsin sen, kun lähdin pyrkimään perussuomalaisten puheenjohtajaksi vuonna 2017. En ole nyt aivan varma, että kumpi olisi enemmän käännekohta, se kun päätin pyrkiä tehtävään vai se kun tulin valituksi tehtävään, mutta sillä oli tietenkin suuria vaikutuksia sekä itseeni että myös puolueeseen ja ehkä voisi jossain määrin sanoa, että koko suomalaiseen yhteiskuntaan, koska sillä päätöksellä oli aika kauaskantoisia ja vähän dramaattisiakin vaikutuksia myös puolueen ulkopuoliseen maailmaan. Huomaan, että minun tekemisiäni usein tulkitaan jälkikäteen sillä tavalla vähän niin kuin sanotaan, niin foliohattu päässä ja ajatellaan, että kaikki tekemiseni ovat olleet osa pitkäaikaista suunnitelmaa. Näin ei suinkaan ole, vaan omat ratkaisuni ovat usein syntyneet varsin viime hetkessä ja niiden takana ei ole mitään pitkällistä suunnittelua. Yritätkö siis sanoa, että ei ole mitään masterplania? Ei ole mitään masterplania. Olen lukenut erilaisia analyysiä siitä, miten minä ja jotkut muut lähdimme suunnittelemaan perussuomalaisen puolueen valtausta ja näitä operaatioita jo 20 vuotta sitten, mutta ei tällaista suurta suunnitelmaa ole.
Se illuusio saattaa syntyä siitä, että me teemme hyvin monenlaisia asioita. Siis minä ja perussuomalaiset, ja kun tekee paljon asioita, niin aina välillä jokin onnistuukin. Se puheenjohtajaksi valituksi tulemista seuraava yö ja päivä olivat kyllä varmaan pahin, se oli pahin vuorokausi, jonka muistan koko elämästäni, kun ymmärsin sen, että minkälaiseen liemeen olen saattanut itseni. Ja oli todella vaikea yrittää pitää sillä tavalla pää kylmänä, että hengitä syvään ja ota rauhallisesti. Tavallaan tiedossa oli se, että tästä nyt seuraa varmaan yhtä ja toista, niin kuin seurasikin, mutta jälkikäteen ajateltuna asiat menivät varmaan niin hyvin kuin ne olisivat voineet mennä. Tai oikeastaan kaikki muut kuviteltavissa olevat skenaariot olisivat olleet paljon huonompia. Ne skenaariot oli kuitenkin ne, mitkä piti sua hereillä. Mitä sä pelkäsit silloin? Meidän moni kuulija ei tiedä, mikä poliittinen ilmasto sillä vaiheessa oli ja mitä perussuomalaisille kuului siinä vaiheessa, millainen sun maine siinä vaiheessa maailmaa oli. Niin voit sä kuvailla sitä vuorokautta ja nimenomaan sitä, että mitä sä ajattelit, että mikä tässä voi mennä pieleen? Mitä sä pelkäsit? No, perussuomalaisten kannatus oli romahtanut hallituskauden aikana vuosina 2015-2017. Ja oma analyysini sen kannatusromahduksen syistä oli sellainen, että silloista puolueen johtoa ja puolueen eliittiä ohjasivat aivan muut motiivit kuin äänestäjäkunnan intressit. Toisin sanoen mukavuuden halu ja henkilökohtainen ambitio ja rakastuminen vaikkapa ministerin tehtäviin tai muihin. Hillotolpat. Ja tämä oli aika laajalle levinnyt analyysi, ja se selitti sen, että miksi kannatukselle oli käynyt niin kuin oli, ja oli selkeä paine tehdä jotakin. Ja minun, koska olin tavallaan, no minulla oli valtakunnallista tunnettuutta ja olin selkeästi profiloitunut hiukan toisenlaisen linjan vetäjänä, niin minun alkoi kohdistua painetta osasta eduskuntaryhmää ja puolueen kentältä, että nyt ei ole paljon vaihtoehtoja muuta kuin lähteä tavoittelemaan puheenjohtajuutta tai muuten puolueelle käy huonosti. No, mehän emme tietenkään tiedä, mitä sitten olisi tapahtunut, jos en olisi lähtenyt puheenjohtajaksi, mutta koin olevani tietynlaisessa pakkoraossa. Siitä ei ollut kovin kauaa, kun olin edellisen kerran sanonut, että puheenjohtajuus ei kiinnosta minua lainkaan, enkä koskaan aio siihen tehtävään pyrkiä. No, tämä on hyvä esimerkki siitä, että asiat eivät mene suunnitelman mukaan, vaan niin, ne eivät, minulla ei ole mitään suurta suunnitelmaa ollut tässä. Niin, se ensimmäinen vuorokausi, mitä kaikkia silloin ajattelin, no siinä oli, tiesin sen, että minun kohdistui erittäin voimakkaita näkemyksiä erilaisista suunnista, ja olin tietyllä tavalla hyvin latautunut henkilö, ja eräät hallituspuolueet olivat todenneet, että ne eivät ole minun johtamani puolueen kanssa samassa hallituksessa, joten kaikki katastrofin ainekset olivat siinä vaiheessa jo ilmassa. Toisaalta tiesin myös sen, että se, mikä aiheutti itselleni siinä tilanteessa suurta päänsärkyä, oli se, että yhtäältä minun olisi pitänyt pystyä pitämään perussuomalaiset hallituksessa. Mutta toisaalta en tietenkään voinut lähteä hallitukseen jatkamaan samaa hillotolppalinjaa kuin edeltäjäni, koska silloin koko tämä puheenjohtajan vaihto olisi ollut täysin turha, ja se olisi aiheuttanut tietysti vielä syvemmän pettymyksen puoluetta äänestäneille ihmisille, ja olisi jatkanut sitä katastrofikehitystä, jossa puolue silloin oli. Mutta sitten nyt jälkikäteen, kun ajattelee, niin onneksi muut ihmiset ratkaisivat nämä ongelmat puolestani sillä, että perussuomalaiset heitettiin pois hallituksesta, ja
ne, jotka halusivat jatkaa hallituksessa, erosivat puolueesta tai erosivat eduskuntaryhmästä ja lähtivät omille teilleen, mikä sitten tavallaan, vaikka se oli inhimillisesti karmea tilanne niin minulle kuin monille muillekin, niin se kuitenkin antoi sitten meille mahdollisuuden aloittaa puhtaalta pöydältä puolueen ja sen linjan rakentamisen. Ja nyt kun sitä asiaa jälkikäteen tarkastelee, niin asiat menivät niin hyvin kuin niiden, ne saattoivat mennä. Ja nyt olemme sitten tässä historiamme parhaan eduskuntavaalituloksen tehneinä toiseksi suurimpana hallituspuolueena. Ja koska meillä oli jo selkeä profiili ennen viime kevään vaaleja ja vaalien jälkeen, niin meidän ei ole tavallaan sitten tarvinnut lennosta muuttaa puolueen linjaa radikaalimmaksi, vaan hallituskumppanit ovat alusta lähtien tienneet, millainen puolue me olemme, mitä me ajamme, ja ne ovat sitten joutuneet tekemään sen ratkaisun, että lähtevätkö ne meidän kanssamme yhteistyöhön vai eivät. Tähän loppuun mä kysyn sulta nyt kaikkien aikojen softball-kysymyksen kaikista poliittisista haastatteluista, mutta mua kiinnostaa tämä todella paljon. Mitä sä ajattelet siitä määrästä tunnustusta, mitä perussuomalaiset ja kenties sinäkin henkilökohtaisesti politiikasta ne saatte? Koska musta niin kuin tuntuu, ensinnäkin se puhe, minkä sä Ukrainassa pidit ukrainaksi, on varmaan niin kuin, no, se on yksi siisteimpi juttu, mitä kukaan suomalainen poliitikko teki tänä vuonna. Ja mä en ole omassa kuplassani kuullut mitenkään liian usein, että sille, hei, kuulitteko muuten Halla-ahon puheesta Ukrainassa, että olipa magee. Kun taas jos saman olisi tehnyt kenties joku toinen poliitikko, niin siitä varmasti olisi puhuttu pidempään ja laajemmin. Ja sitten samalla tavalla, niin toimiten esimerkiksi sä kuvailet perussuomalaisten reittiä niin kuin tollaisesta katastrofaalisesta tilanteesta nykyiseen tilanteeseen, niin sehän on poliittisesti kiistatta aikamoinen onnistuminen. Ja silti musta tuntuu mun omassa kuplassa se käsitys enemmänkin, että miten nämä juntit niin kuin vieläkin näitä persuja äänestää, et eikö ne ymmärrä niin kuin, ja Mä en ihan saa kiinni siitä, että no, mä annan sun puhua, että mitä sä ajattelet siitä, että miten perussuomalaisia käsitellään mediassa ja tiedostan, että tässä nyt annetaan suoraan syöttölapa. Kerro vaan Halla-aho, mitä homma on? No olipa vaikea kysymys. Se asia on juuri näin, niin kuin sanoit, että perussuomalaisiin monilla tahoilla suhtaudutaan jonkinlaisena patologiana suomalaisessa politiikassa ja ajatellaan, että me olemme häiriö, joka menee ohitse ja jota ei sen takia tarvitse ottaa vakavasti. Meitä ei ikään kuin oikein haluta hyväksyä pysyväksi osaksi suomalaista poliittista elämää ja poliittista karttaa. Ehkä tästä on nyt pikkuhiljaa päästy. Tämä sama kehitys on nähty oikeastaan kaikissa maissa, joihin on ilmaantunut maahanmuuton myötä myös maahanmuuttoon nihkeästi suhtautuva puolue. Ensin ajatellaan, että se kyllä se menee pois, kun odotellaan vaan. Mutta sitten poliittinen järjestelmä ajautuu sellaiseen pattitilanteeseen, joka nähtiin Ruotsissa useamman vuoden ajan, että ei voida rakentaa enemmistöhallitusta, jos halutaan pitää suurin tai toiseksi suurin puolue ulkona kaikista yhteistyökuvioista. Ja nyt se sitten kuitenkin pikkuhiljaa, tai otettiin lusikka kauniiseen käteen, ja Suomessa nähtiin varmaan tänä keväänä ja tämän hallitusratkaisun myötä sen saman kynnyksen ylittäminen, että muut puolueet joutuvat toteamaan sen, että me emme ole nyt tästä katoamassa minnekään, ja että me emme mene odottamalla pois. Mutta minulla ei nyt ehkä ihan auennut se, että mikä se kysymys oli. Kysymys on se, että mitä tunteita se sussa herättää, jos mitään. Että tulee tollaisia täysin kiistattomia poliittisia saavutuksia ja sitten niistä esimerkiksi Hesari ei nyt välttämättä ihan yhtä innokkaasti kirjoita. Tai vaikka yrittäisikin kirjoittaa, niin kansa ei ainakaan mun kuplassa siihen tartu ihan samalla tavalla kuin muiden. No niin, jos tähän puheenvuoroon viittaat, jonka pidin Ukrainan parlamentissa, niin en minä nyt lähde kehuja kerjäämään keneltäkään. Toki minä panen sen merkille, niin kuin kuka tahansa panee sen merkille, että jos Sanna Marin olisi pitänyt kyseisen puheen, niin siitä luultavasti puhuttaisiin vieläkin. Sitten jos minä teen jotain, mitä ei pysty spinnaamaan negatiiviseksi, niin sitten ollaan mieluummin hiljaa siitä. Mutta ei ota päähän. Sä vaan laitat merkille. Mä panen sen merkille, mutta sun täytyy ymmärtää se, että minä olen ollut
politiikassa nyt 15 vuotta ja koko tämän ajan suhtautuminen perussuomalaisiin on ollut joko samanlaista kuin nyt tai vielä pahempaa kuin nyt. Mikään ei tule yllätyksenä. Jos harmittelisin jokaista kertaa, kun meitä minun mielestäni käsitellään eri tavalla kuin kaikkia muita, niin kyllä elämä olisi aika ankeaa. Ja luulen, että tämä on se tapa, jolla suurin osa perussuomalaisista suhtautuu sekä saamamme julkisuuden laatuun että julkisuuden puuttumiseen silloin, kun teemme jotain, mitä ei pystytä niin kuin sanottua spinnaamaan kielteiseksi. Meitä kohdellaan eri säännöillä, mutta luulen, että perussuomalaiset aika laajasti kokevat sen maailmankaikkeuden ominaisuudeksi. Koet sä, että teitä tai sua on tänään kohdeltu median toimesta reilusti tässä haastattelussa? Mikä ihmeen kysymys tuo nyt oli? En nyt. Onko ollut tervetullut olo? Se on kuitenkin vähän tämmöinen vasemmistopodaaja. Niin onko ollut tietysti ihan mukava olo ja tuntuuko sinut siitä, että olet saanut samanlaisen mahdollisuuden kuin todennäköisesti muutkin ehdokkaat? Ei minulla ole mitään syytä sitä epäillä. Podcastit ovat sillä tavalla mukava ympäristö, että näissä yleensä saa aika lailla vastailla rauhassa kysymyksiin. Nämä ovat myös tietysti tietyllä tavalla aika haastavia tilanteita. Monestihan ajatellaan niin, että sellainen hyvin aggressiivinen ja hyökkäävä haastattelutyyli olisi haastateltavalle vaikea. Kun päinvastoin se on erittäin helppo, jos en saa vastata kysymyksiin, jos minun päälleni puhutaan koko ajan, niin se on kaikkein helpointa, mitä tiedän. Silloin ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin yrittää näyttää rauhalliselta ja älykkäältä. Tai ei tarvitse tehdä muuta kuin olla rauhallinen näyttääkseen älykkäältä, sanotaan näin. Mm. Tässä taas on loputtomasti mahdollisuuksia mokata ja sanoa jotain tyhmää, koska sinä et keskeytä minua. Loppuun mä oon kysynyt jokaiselta ehdokkaalta yhden sellaisen kysymyksen, joka ei vaikuta mun äänestyspäätökseen ja jonka suoraan ei nyt toivo vaikuttavan kenenkään äänestyspäätökseen. Eli tässä vaiheessa voi jo lähteä studiosta, sä oot omasta tehnyt. Mutta Jussi Halla-ahon ja Roope Salmisen ero on se, että toinen meistä on oikea muusikko. Voisitko sä kertoa jostain ekstaattisesta kokemuksesta, mikä sulla on lavalla ollut, koska sulla varmasti on sellainen. En minä ole oikea muusikko. Jos tarkoitit, että minä olen meistä kyllä se, joka on oikea. En ole oikea muusikko. No sitten ei ole kumpikaan. Mutta nautimme musiikista ja esiintymisestä musiikin kanssa, niin musta olisi ihan sikakiva kuulla joku, tiedätkö, keikko muista. Siis mehän teemme bändin kanssa yhden keikan. Ei. Tässä on nyt ehkä vähän sellainen tilanne, että kun minä en kovin mielelläni kerro itsestäni enkä henkilökohtaisesta elämästäni enkä aiemmista tekemisistäni, niin sitten kun jotain kuitenkin tarvitaan, niin sitten pyöritetään niitä pieniä faktoja tai faktoideja, joita minun taustastani tunnetaan. Ja täsmälleen. Tämä bändi ja kitara ovat nyt nousseet ehkä vähän turhankin suureen ja eeppiseen maineeseen. Mitään kerrottavaa ei ole. Siihen aikaan kaikilla oli bändi, kaikki soittivat heviä ja sen asian voisi jo unohtaa pikkuhiljaa. Me unohdamme sen välittömästi. Se sopii mulle aivan hyvin. Jussi Halla-aho, kiitos erittäin paljon vierailusta, kiitos avoimuudesta ja onnea kampanjaan. Kiitos paljon.